No niin, Pauli, nyt on, nyt on teillä World Lockdown Master-arvonimi siinä plakaatti myönnettynä. Mitä tämä merkitsee? No, olen todella onnellinen saatuani tällaisen huomionosoituksen. Kun on hiihteiltä tällainen huomionosoitus päästä heidän parinsa, niin on todella suuri asia. Kuinka liikuttava hetki se oli mennä tuohon vastaanottamaan tuohon? No kyllä se oli, että ei sinne huippuhiihtejä ole päässyt tähän, eikä tuota varmasti pääsekään, mutta olihan mä siellä niin monta kertaa mukana jo ennen kuin masterit oli perustettu, mutta onnellinen olen kuitenkin, että sain tämän ja olen siitä hyvin tyytyväinen. Miltä tuo huomio teistä tuntuu? Siinä aika moni halusi teistä syystäkin kuvaa. No, esimerkiksi silloin ainakin, kun se kirja julkaistiin, no, se tuntuu hyvältä, että arvostetaan tuota mun lajia. Se on kuitenkin hiihdon yksi osa-alue, joka on nyt maailmalla aika voimakkaassa nousussa vieläkin, vaikka se on jo todella suuri laji tuolla maailmalla ja seurattukin laji. Kiitos ja onnea vielä oikein paljon. Kiitos.